Joo, me ollaan Piritorilla. Ootko muuten ennen nähnyt näin kätevää tämmöistä huumekätköä kuin mulla on tässä? Nyt mä mietin, kun mulla oli loistava kysymys mielessä ja tärkeä, joka mua kiinnosti jopa itseään. Ja se oli todella. Laitetaan tosta äänimäksi. Joo, joo, se meni. Kaikki meni. Eli tää elokuva on peruttu. Okei. Ootas nyt. Mikael! Entäs sitten? Ei. Entäs sitten Mikael? Mikael, siinä on viitteitä pikkasen siinä käsissä. Joo. Mulla on vähän pätkäs, sori. Mun piti kysyä. Venaa. Noi. Kesykissä, moi pieni. Mirri. Näin kilttiin Mirri, mä en oo ennen silittänyt. Näin.